metro. Hotel Possess. Onks meillä Hotel Possess? Ei. Onpa siellä lakkista. Tähän voi tulla lakkista. Moske. ATM on tuolla. Pitäis varmaan ottaa vähän rahaa. Häh? Ottaako, vaihtaako rahaa vai ottaako ATM:stä? Se on varmaan parempi ottaa tästä. Paljonkohan mä otan? Satasen. Hä? Satanen. Joo, voi ottaa satanen. No mä oot. Niin joo. Paljon tota... Sata. 300. Oteramaa. 300. Joo, 400. Onks se tuossa? Joo. Joo. No. Mistä? 100. 200. 300. 400. 203. 400. Olisi ihmeellisiä rahoja. Mm.